No, miltäs nyt? Siis aivan ihana olo koko yläkropassa ja sitten koko ruumiissa. On semmoinen olo kuin kihelmöis, mutta hyvällä tavalla. Silleen, että on niin kuin tavallaan veri lähtenyt liikenteeseen. Tuntee, että jotain elimistössä tapahtuu muutakin kuin pelkästään kasvoissa ja hartioissa ja Okei. käsissä. Okei. No, tämäpä Tää oli kyllä yllättävää, että toimii muuallekin kuin pelkkää kyllä, ja kasvoihin. nyt on niin kuin semmoinen olo, että on niin kuin semmoinen niin kuin sisäisesti lämmin olo. Vaikea selittää, mutta oikein semmoinen rentoutunut. Kiva. Hyvä olo. Kiva. Miten iho, onko kiristävä? Ei kiristä mistään ja tuntuu, että olisikohan mun ryppyjäkin lähtenyt pois. Nyt kyllä menee yli sanoiksi. Eihän sulla ollut ryppyjä, niin mitä voisi Eihän meillä lähteä ryppyjä pois? ole, Ei voi kyllä. lähteä, jos ei ole. Joo, mutta siis ihan semmoinen, niin kuin, että tuntuu pehmeältä. Joo. Että semmoinen, niin kuin, semmoinen, ehkä semmoinen jäykkyys on pois, että on semmoinen pehmeä. Niin kuin tuntuu, että on uusia ilmeitä kohta löytyy. Se oli hauskasti sanottu.